Valaistus ja valo on näkemisen ja visuaalisen kokemuksen perusta. Suunnittelija rakentaa valon ja pimeyden avulla, miltä haluaa maailman näyttävän. Tämä tarjoaa paljon mahdollisuuksia, mutta toisaalta se asettaa myös vaatimuksia suunnittelijan ammattitaidolle. Ylipäätään valaistus vaikuttaa toimimiseen ja viihtymiseen erilaisissa ympäristöissä. Suomessa ei ole toistaiseksi voinut opiskella arkkitehtuuri- ja kaupunkivalaistuksen suunnittelijaksi. Koulutuksessa syntyy erityisosaajia tähän ammattitaidon tarpeeseen. Koulutuksessa perehdytään uuteen valaistusteknologiaan ja älykkäisiin valaistusratkaisuihin, joiden avulla voidaan pienentää valaistuksen hiilijalanjälkeä ja saada valaistukseen monenlaista lisäarvoa. Koulutus järjestetään Oulun yliopiston arkkitehtuurin yksikön ja Savonia ammattikorkeakoulun yhteistyönä, ja sen voi suorittaa molemmissa korkeakouluissa. Opinnot sopivat kaikille, jotka tarvitsevat työssään valaistussuunnittelun perusosaamista tai haluavat laajentaa, syventää tai päivittää osaamistaan.